Kreuzberg lauantaina illansuussa. Asukkaat protestoivat vuokrankorotuksia vastaan. Mielenosoittajat ovat kokoontuneet tälle pienelle kreuzbergiläistorille jo satana päivänä. Osa heistä viettää täällä myös yönsä. Berliinin kreuzbergiläiset ovat huolissaan siitä, että kun kaupungin osaan tulee gründereitä korjaamaan vanhoja taloja, tänne tulee myöskin uusia äveriäitä asukkaita ja saman tien nousevat myöskin vuokrat vanhoilta asukkailta. He vastustavat vuokrien korotusta. Tällä hetkellä monet Kreuzbergin köyhistä perheistä käyttävät vuokranmaksuun jo puolet tuloistaan. Ja monet joutuvat myöskin lähtemään asunnoistaan, koska sosiaaliapu ja työttömyysapu eivät hyväksy niin korkeita vuokria. He joutuvat muuttamaan täältä Berliinin laitakaupungille. Kreuzbergissä elää noin 130 000 turkkilaista ja muunmaalaista maahanmuuttajaa. Heistä lähes joka toinen on työtä. Kreuzbergiläisten, tai niin kuin täällä Berliinissä sanotaan, ex-bergiläisten sitkeys on jo osittain palkittu, sillä kaupungin senaatti on luvannut aloittaa neuvottelut näiden asukasjärjestöjen kanssa vuokrien ennallaan pitämisestä.